Hirvee. Juomadestissä olisi Solevitan päärynä juoma. Tässä oli päärynä taas meho peräisin 0,7%, että niin on taas vähän kitsasteltu päärynä mehussa. Tuoksu on kyllä ihan päärynäinen sitten maistamaan. Hypy. Ja tämä on kyllä aika vetinen. Kyllä tuosta päärynä nyt jotenkin maistaa, että niin, ei tämä silleen niin pahaa ei ole. Aika perus tämmönen halpa juoma. Annethan tälle arvosanaksi myöskin tämmöinen välimallin arvosana 2,5/5. Kyllähän tuo tulee loppuun juotua. Noin, 0,2 immeisiksi. Se on morjes.